Jota mikki on niin suurelle, kun ne reikkailee kaikki. Jos sentään tuhkakuppis tyhjentäisi. Noin ikkästi. Sinä niin kuin puhdistit tuhkakupin. Joo. Pitäis olla virheitä. Kyllä on todella puhdas. Ei pölyn hiukkaakaan. Joo, katso, kun tällä lailla vaan sormella pyöräyttää, niin kaikki lika lähtee. Katso, noin lika ne oli. Tuossa pöydällä sen sijaan on aikamoinen kasa tumppeja ja tuhkaa. Joo, no enää sitä nyt räiskatessa vähän ropisee. Korjaan robatessa roiskuu. Joo, vaimo. Pitikö ohentaa vähän tuhkakuppia? Kiitos. Siinä se nyt tumppi matolla kärryää. Kaskas. Keskelle.